Ollimäen viinitila on ympärivuotinen käymiskohde täällä Etelä-Savossa Mikkelin Anttolassa ja idea on maistattaa viiniä ja meillä on käymishuoneet ja kypsytystilat. Lisäksi meillä on tässä pihapiirissä aittamajoitusta, eli 3 riviaittaa otettu uusiokäyttöön ja sielläkin on sähköt. Ja sitten jos haluaa tasokkaampaa majoitusta Saimaan rannalla, niin meillä on 3 huvilaa, mitä vuokrataan. Mehän kilpailutetaan sähköt noin 2 vuoden välein ja ihan edullisemman tarjouksen perusteella valikoitui Väre sähkön toimittajaksi. Ja saman tien siellä sitten tarjottiin meille yhteissalkkusopimusta. Siellä on yhteissalkun hoitaja, joka kilpailuttaa sähkön ja ostaa sähköä silloin, kun sitä halvimmillaan saa, mikä on osoittautunut erittäin hyväksi. Ja ainakin tämän 2 vuoden tähtäimellä niin se on tullut edullisemmaksi kuin muuten ostaa sitä. Saamme niitä myöskin sitten palvelua esimerkiksi tämän Webin sovellutuksen avulla. Voimme seurata omaa kulutustamme tunnin tarkkuudella ja tehdä tarvittavia toimenpiteitä. Myöskin saamme sieltä energianeuvontaa, miten voimme säästää sähköä. Kaikki elementit on kohdallaan ja ne soveltuu meille erinomaisesti, kun on useampia käyttöpaikkoja. Ja nimenomaan se seuranta on myös yksi, mitä pystytään tekemään reaaliajassa. Niin se on tärkeää, kun meillä on vuokralla ne mökit, niin sekin tarkoittaa sitä, että pystytään ohjaamaan myös asiakaskäyttäytymistä. Yhteistyö toimii sen luottamuksen perusteella, että me luotamme siihen, että saamme aina parhainta ja edullisinta sähköä ja meidän ei tarvitse sitä huolehtia itse niiden seuraamisesta.